Hei, olen Taina, ihokeskus Taina Paarnaksesta. Tärkeintä kasvojen hoidossa on ihon puhdistaminen aamuin illoin. Käytä siihen puhdistusmaitoa, joka on tarkoitettu juuri sinun ihollesi. Ota puhdistusmaitoa kämmenellesi pieni määrä. Levitä sitten hellävaraisesti koko kasvoille ylös ja ulospäin suuntautuvin liikkein. Ota mukaan vettä ja pyörittele huolellisesti myös kaula. Kasvojen puhdistus on tärkeää, jotta siitä saadaan puhdistettua kaikki siihen päivän mittaan erittynyt hiki, tali ja ihon uusiutuessa siihen erittynyt sarveissolukko. Lisäksi siihen levitetyt meikit, ihovoiteet, ulkoapäin tulleet lika ja saasteet on tärkeää saada pois iholta. Huuhtele kasvot sitten runsaalla vedellä. Jotta saat kaiken meikin ja kaiken puhdistusaineen jäämät pois. Tässä käytän nyt kintaita, mutta kotona riittää pelkkä runsas vesi. Kuivaa lopuksi kasvot puhtaalla pyyhkeellä. Täydennä sitten puhdistus kasvovedellä.